Tervetuloa vuoden 2026 ensimmäiseen Aalto-Ahaa-iltaan. Mun nimi on Riikka Haikarainen ja mä toimin Aallossa viestintäpäällikkönä. Meidän vakituiselle juontajalle Anniina Valtoselle tuli äkillinen este ja mä sijaistan häntä. Tämä ilta on järjestyksessä jo 7. Aalto-Ahaa. Ja tämän illan teemana on toivo. Mun silmin katsottuna toiveikasta on se, että teitä on täällä näin paljon paikalla. Ihmisiä, joita kiinnostaa tiede, tutkimus ja taide. Kiitos, että olette täällä tänään. Ja kiitos myös jokaiselle siellä striimin äärellä. Teitä striimin ja tallenteiden katsojia on viimeisen vuoden aikana ollut jo tuhansia. Ja kiitos myös Espoon kaupunki, jonka kanssa me järjestetään tätä tapahtumaa jo toista vuotta. Toivo. Sitä todella tarvitaan tässä maailmassa, joka ikinen päivä. Maailma näyttää toisinaan tai ehkä jopa melko usein toivottomalta. Mutta kun mä liikun täällä kampuksella, mä huomaan myös paljon valoisia ja valoisampia näkymiä. Täällä Aallossa toivo tarkoittaa esimerkiksi tasa-arvoisempaa muotia. Se tarkoittaa uuden ajan biomateriaaleja ja terveyttä edistäviä tekoälyratkaisuja. Näiden tällaisten lupaavien keksintöjen ympärille syntyy innovaatioita, yrityksiä, työpaikkoja, joskus ihan kokonaan uusia toimialoja. Ja tällaisen uteliaisuuden ytimessä on myös nämä Aalto-Ahaa-illat. Illan aikana 3 Aallon asiantuntijaa, professoria, tutkijaa, opettajaa, kertoo meille tuoretta tutkimustietoa heidän oman alansa ytimestä. He vievät meidät sinne, missä Aallon tutkimus ja koulutus ihan oikeasti tapahtuu. Ja tänään tässä Toivo-illassa me tavataan 3 aivan mahtavaa aaltolaista. Me tavataan Frank Martela, filosofi ja apulaisprofessori, ja hän puhuu taidosta elää hyvää elämää. Me tavataan myös Johanna Ahola-Launonen, akatemiatutkija, jonka väite on, että teknologiaan sidottu toivo on itse asiassa kaksiteräinen miekka. Meidän illan suunniteltu 3. puhuja, Ali Saloum, on valitettavasti sairastunut. Mutta älkää huolehtiko, Alin saappaisiin hyppää lyhyellä varoitusajalla ja rohkeasti Arttu Malkamäki. Arttu on tutkijatohtori, joka on julkaissut yhdessä Ali Saloumin kanssa polarisaatiota käsittelevän kiitetyn käsikirjan. Illan aloittaa siis Frank Martela. Frank on filosofi ja organisaatiosuunnittelun apulaisprofessori Aalto-yliopiston tuotantotalouden laitoksella. Hän on tutkinut hyvää ja merkityksellistä elämää pian 20 vuotta. Frankilla on selkeä näkemys siitä, miten sitä hyvää elämää edistetään ja myös johdetaan. Me viestinnässä ollaan hyvin iloisia siitä, että Frank on kansainvälisesti kysytty puhuja ja kirjoittaja sekä huippuyliopistoissa että suomalaisissa ja kansainvälisissä medioissa. Hänen kirjansa A Wonderful Life, Insights on Finding a Meaningful Existence, eli elämän tarkoitus, suuntana merkityksellinen elämä, on käännetty jo 30 kielelle. Nyt hän on täällä tänään ja kysymys kuuluu, miten elää hyvää elämää ja miten pysyä toimintakykyisenä tällaisena kriisien aikana? Tervetuloa, Frank. Mä otan sen klikkäri, unohdin tietenkin tässä. No niin. Elikkä hyvää iltapäivää. Frank Martela ja mä oon oikeastaan 80-luvun lapsi, joka tarkoittaa sitä, että kun mä synnyin aika semmoisen niin kuin toivon maailmaan. Siihen aikaan tuntuu, että asiat menee parempaan suuntaan. Ensimmäisiä poliittisia tapahtumia, mitä muistan telkkarissa seuranneeni, on Berliinin muurin murtuminen 89, sen jälkeen neuvostit lahajaus ja tuntuu, että maailma menee parempaan suuntaan.
Francis Fukuyama kirjoitti silloin 1992 semmoisen kirjan kuin End of History and the Last Man, jossa se puhuu siitä, kuinka alkaa näyttää aika selvältä, että tämmöinen liberaali demokraattinen yhteiskuntamalli on se paras malli, ja pikkuhiljaa kaikki maailman maat alkaa etenemään sitä kohti. Ja siltä se siinä vaiheessa tuntuu, että siihen suuntaan ollaan menossa. Eli maailmassa oli vielä paljon virheitä, oli paljon haasteita ja sotia sun muuta, mutta se suunta oli kuitenkin parempaan. Ollaan menossa kohti parempaa maailmaa. No nyt voisi sanoa, että tänä päivänä 2026 tämmöisen naivin optimismin aika on vähän jo ohitse. Jos mietitään tämä niin ilmastonmuutos, on yksi kysymys, joka on tullut huomattavasti vahvemmin esiin niiden vuosien jälkeen. On tiedostettu, että me ei ole oikein onnistuttu pysäyttämään sitä, ja vähän aikaa sitten puhuttiin siitä, että pitäisikö saada sen 1,5 asteessa pysähtymään, ja nyt aletaan olla sitä mieltä, että no eipä se siihen onnistunut, että kyllä enemmän puhutaan, miten me sopeudutaan siihen, kun ilmasto lämpenee sen 3 astetta, tai riippuen vähän skenaariosta, että onko se 2 vai 4 vai 5 astetta. No toinen tämmöinen isompi ehkä kehityskulku ja murros, mitä tässä on tapahtunut myös tämä niin demokratian kehityksen osalta, että jos silloin 80-luvulla ja 90-luvun alussa oli sellainen optimistinen aikakautta, että koko maailma on menossa kohti tässä liberaalidemokratiaa, niin nyt ihan tutkimustenkin mukaan alkanut näyttää siltä, että demokraattisten maiden määrä on enemmänkin vähenemään päin kuin lisääntymään päin, ja myöskin tuntuu siltä, että moni semmoinen vakaanakin pidetty demokratia on alkanut vähän natisemaan liitoksista, ja erilaisia tämmöisiä autoritäärisiä tendenssejä on noussut vahvasti pintaan, ja on sitten ihan epäselvää, että onnistuvatko ne pysymään demokraattisena myös tulevaisuudessa. No tämän seurauksena myöskin, jos katsotaan vaikka nuorison optimismia ja pessimismia Suomessa, niin kyllähän tämä nuorten kyky luottaa siihen, että se suhtautuu omaan tulevaisuuteen optimisesti, on laskenut tässä viime vuosina. Ja tämä nyt näkyy, vaikka jos minäkin juttelen täällä omien opiskelijoiden kanssa näillä kursseilla, niin huomaa, että ehkä semmoinen ajatus siitä, että elämä kantaa ja kaikki menee parempaan suuntaan, mikä ehkä leimasi mun aikakautta silloin, kun mä olin itse opiskelija, niin se tuntuu olevan vähän enemmän kadonnut, että tällä hetkellä enemmän joudutaan miettimään, että pärjätäänkö me tässä ja minkälaiseen maailmaan tässä ylipäänsä ollaan valmistumassa. Eli semmoinen toivo ja optimismi, sitä on vaikeampi ylläpitää tänä päivänä kuin mitä se oli silloin, kun mä oon itse ollut nuori. No, miten sitä elämään kannattaa suhtautua tämmöisen aikakautena, kun ei saada sitä toivoa enää silleen annettuna? Ja mä ajattelin, että meillä on ehkä 2 semmoista avainasennetta elämään, jotka mä näkisin aika keskeisenä siinä, että miten meidän ylipäänsä elämään kannattaa suhtautua ja miten erityisesti kannattaa suhtautua elämään tämmöisen aikakautena, jolloin se toivoa ei voi ottaa silleen yhtä annettuna, kun se on joskus voinut ottaa. Ja näistä ensimmäinen asenne on oikeastaan tämmöinen ihan puhdas hyväksymisen taito. Eli jos katsotaan vaikka noita antiikin stoalaisia filosofeja, niin yksi niiden keskeinen ajatus on se, että kannattaa hyväksyä ne asiat, mihin ei voi vaikuttaa elämässä. Koska elämässä on paljon sellaisia asioita, joihin mä en yksilönä pysty hirveästi vaikuttamaan. Että se, että miten se ilmastonmuutos etenee, mitä Yhdysvaltain presidentti tekee tänään tai huomenna, ne on asioita, joihin mun vaikutusvalta on aika marginaalinen, jolloin loppujen lopuksi se paras asenne suhtautuminen asia on se, että ei jää liikaa murehtia, vaan hyväksyä, että nyt ollaan tämmöisessä tilanteessa ja mennään sen kanssa eteenpäin. Että vaikka tänne Marcus Aurelius oli aikanaan yksi näistä stoalaisista filosofeista ja myös Rooman keisarina toimija, hänen aikanaan oli tämmöinen Antoninuksen ruttona kulkenut kulkutauti levisi Roomassa, ja erilaiset aikalaislähteen perustelut arvioitu, että saattoi joissakin roomalaisissa kaupungeissa jopa 4% väestöstä kuolla siihen. No, hän oli keisari, hänen kuuluisi suojella kansalaisia, hänen pitäisi tehdä jotain, mutta eipä sen aikainen lääketiede antanut oikein mitään mahdollisuuksia tehdä mitään, kun ei tiedetty, miten taudit leviää tai mitä niitä voisi parantaa. No, Marcus Aurelius kirjoitti omiin muistiinpanoissa tällä tavalla, että ole luja kuin kallio, jota vastaan aallot lakkaamatta murtuvat, mutta joka itse seisoo vaarumattomana ja hillitsee aaltojen ärjyt ympärillänsä. Ja mun mielestä olennaista kirjoittaa se just tuossa muodossa. Se ei sanonut siis, että olen luja kuin kallio, vaan nimenomaan, että ole luja kuin kallio. Se on sellainen kehotus hänelle itselleen. Koska sen stoalaista ajattelee, että tämä hyväksyminen on nimenomaan taito, ja se on myös taito, jossa me voidaan oppia paremmaksi harjoittelun kautta. Eli stoalainen filosofia on hyvin semmoista käytännönläheistä, siihen liittyy semmoisia erilaisia päivittäisiä viikoittaisia harjoituksia, joiden kautta ihmiset pyrkivät oppimaan paremmaksi, ensiksi hyväksymään vähän pienempiä asioita elämässä, ja sitä kautta harjoittamaan sitä hyväksymisen taitoa, jotta loppujen lopuksi pystyy, sitten kun se isompi asia osuu kohdalle, niin pystyy myös sen helpommin hyväksymään. Ja suomalainen versio tästä on tietenkin tämä Paasikiven viisaus, että kaiken viisauden alku on tosiasian tunnustaminen. Eli itsenäisyyspäivänä 1944 Paasikivi piti sen puheen, vähän sen jälkeen, kun Suomi oli tehnyt rauhansopimuksen Neuvostoliiton kanssa, ja sen rauhansopimus tietenkin oli aika haastava
suomalaisille siinä mielessä, että siinä tavallaan jouduttiin luovuttamaan alueita, isoja alueita pois. Neuvostoliitto perustaa sotilastukikohdan pääkaupunkiseudun lähelle. Joudutaan maksamaan sotakorvauksia, että määrä tuntuu aivan mahdottomat tämmöiselle pienelle valtiolle. No Paasikivi siinä puheessa totesi, että tosiasioita vastaan asettuminen on turhaa ponnistelua eikä voi viedä menestykselliseen tulokseen. Nyt ollaan tässä tilanteessa, ei tullut semmoista rahaa kuin olisi haluttu, mutta nyt pitää hyväksyä, että tilanne on tämä ja lähteä menemään eteenpäin tämän kanssa. Eikä maailma kannattaa hyväksyä semmoisena kuin se on, koska semmoinen se nyt joka tapauksessa on. Tämä pätee Paasikiven aikakauteen, se pätee meidän aikakauteen, että maailma on semmoinen kuin se on, ja me ei voida oikeastaan vaikuttaa hirveästi siihen, että ollaanko menossa nyt yleisesti parempaan vai huonompaan suuntaan. Mutta samaan aikaan tämä ihan yksistään pelkkä hyväksymisen asenne tuntuu vähän semmoista passivoivalta, eli siitä, että jäädään vaan tulee makaamaan ja ajatellaan, että asia on hyvin näin, eikä ei kannata mitään lähteä parantamaan, tyydytään siihen nykyhetkeen. Ja sen takia se vaatii rinnalle tämmöisen toisen asenteen, jota me kutsun tästä melioristiseksi asenteeksi. Ja meliorismi tulee siis tämmöistä latinan sanasta meliore, joka tarkoittaa parantamista. Ajatus siinä on se, että jos optimisti ajattelee, että me eletään parhaassa mahdollisessa maailmassa tai ainakin maailman asiat menee parempaan suuntaan, joka oli ehkä se ajatus, mikä mullakin oli silloin 90-luvulla, 2000-luvun alussa, ja pessimisti ajattelee, että me eletään pahimmassa mahdollisessa maailmassa ja ainakin asiat menee huonompaan suuntaan, mikä saattaa olla jonkun asenne tällä hetkellä, niin melioristi on vähän silleen, että se ei ole sitä maailmaa kumpaakaan näistä, se ei ole pahin mahdollinen, mutta eikä se myöskään paras mahdollinen, mutta aina sitä on mahdollista jollain tavalla parantaa. Eli on aina jotain, mitä voidaan tehdä paremmaksi siinä. Ja tässä on ehkä se filosofit, jotka tätä on erityisesti edistänyt, on nämä amerikkalaiset pragmatistit filosofit, William James, John Dewey, Sir Spurs. Eli tässä vaikka Dewey totesi sillä tavalla, että oli vaikka tietyllä hetkellä valitsevat olosuhteet suhteellisen huonoja tai suhteellisen hyviä, voidaan niitä joka tapauksessa parantaa. Eli se, että onko tilanne huono, onko tilanne hyvä, se ei ole tavallaan niin relevantti, vaan miettiä, mitä tässä tilanteessa lopulta olisi mahdollista parantaa. Ja tämä on mun mielestä aika vahvasti tämmöinen niin kuin insinööriasenne elämään tietyllä tavalla. Mä itsekin taustaan täältä Aalto-yliopistosta täältä valmistunut aikanaan diplomi-insinööriksi, että mulla on se tietynlaista insinööriajattelutapaa tarttunut mukaan matkan varrella. Ja mun mielestä insinöörillä on vähän sellainen asenne maailma, että mietitään, että onko ongelma, sitten kysytään, että kyllä tai ei. Jos ei ole ongelmaa, niin turha murehtia, jos ei ole mitään ongelmaa. No sitten jos on ongelma, niin mitä sitten? No sitten voidaan miettiä, että pystyykö mä tekemään asialle jotain. Jos mä pystyn, no turha mun on siivaus murehtia, koska sitten mä vaan tartun hommia ja lähden tekemään asialle jotain. No mitä jos mä en pysty tekemään? No siinäkin tilanteessa turha murehtia, koska sitten se asia on olemassa ja mä en pysty sille mitään tekemään. Eikä tavallaan tämä vuokaavio, minkä mä löysin netistä tuossa jonkun aikaa sitten, joka mun mielestä hyvin kuvastaa tämmöistä insinööriasetta, niin se on myös hyvin kuvastaa tätä niin hyväksymisen ja meliorismin suhdetta, että on niitä alueita, joissa tavallaan se hyväksyminen on tärkeää, mutta sitten on tärkeää tunnistaa, että mikä on se alue, mihin mä pystyn tekemään jotain, mihin pystyy jotain muutosta aikaansaamaan, ja lähteä sillä alueella tekemään sitä työtä sen eteen, että asiat saadaan muutettua paremmaksi. Ja jos vielä tämmöinen toinen presidentillinen esimerkki sallitaan, niin muutama vuosi Paasikiven jälkeen oli tämmöinen tilanne, että Risto Ryti, joka oli silloin sodan aikana presidentti, niin joutui sitten Neuvostoliiton painostuksessa tämmöiseen sotaoikeudenkäyntiin, jossa hän tuomittiin vankilaan sitten. No vankilassa sillä on aika huomattavasti vähemmän valtaa kuin mitä silloin oli siinä vaiheessa, kun se oli presidenttinä. Presidentillä varmaan kellään Suomessa ei ollut yhtä paljon valtaa päättää, mitä Suomen kohtalolle tapahtuu ne vaikeina sotavuosina. Nyt se oli vankilassa aika paljon vähemmän valtaa asioihin. Mutta Ryti totesi sitten tällä tavalla, että minulla on hyvä omatunto, olen aina koettanut voimieni ja parhaan ymmärrykseni mukaan pyyteettömästi palvella maatani ja toivon jossain muodossa voivani tehdä sitä tulevaisuudessakin. Isänmaan palveluksessa ei paikka ole ratkaiseva, vaan tahto. Se voi yhtä hyvin käydä päinsä vankilassa kuin presidentin linnassa. Eli intentio oli sama, päämäärä oli sama, isänmaan palveleminen. Nyt piti vain tunnistaa, että mitäs resursseja on käytettävissä vankilaolosuhteissa. No ainakin siellä voi kirjoittaa kirjeitä, kirjoja ja tätä kautta pyrkiä vaikuttamiseen julkiseen keskusteluun ja sitä kautta pyrkiä edistämään tärkeäksi kokemiaan asioita. Eli tavallaan maailman asiat voidaan jakaa kahteen osaan. On niitä asioita, jotka ovat meistä riippuvaisia, ja toiset ei ole meistä riippuvaisia. Ja ne asiat, mihin mä en voi vaikuttaa, vaikka kaikki asiat, mitkä on jo tapahtunut, ja valtaosa asioita, jotka tapahtuu just tällä hetkellä maailmassa. Mutta samaan aikaan on tärkeää nimenomaan tunnistaa, mikä on se alue, mikä on edelleen mun vaikutusvallassa, mihin asioihin mä pystyn vaikuttamaan, ja lähteä sieltä etsimään niitä vaikutuspisteitä, joiden kautta mä pystyn tekemään sen oman positiivisen impaktin tähän maailmaan. Ja tavallaan tässä meliorismissa on tietysti 3 askelta, miten kautta sitä voi lähteä jäsentämään. Ensimmäinen askel on lähteä miettimään, että mitä se maailma tarvitsee, mitkä on niitä isoja ongelmia tällä hetkellä maailmassa, mitkä vaatisivat ratkaisua, onko se sitten ilmastokriisi, onko se demokratian kriisi,
onko se tekoälyyn liittyvät kysymykset, mikä tahansa onkaan, niin miettii, että mitä maailma just tällä hetkellä tarvitsee, sekä lähteä tunnistamaan, mitä resursseja mulla itselleni on tähän asiaan vaikuttaa. Eli mikä on tavallaan, mitä jotain semmoista mulla on, millä mä voisin tavallaan jonkunlaisen impaktin saamaan näihin asioihin, ja sitten loput lähtee miettimään sitä kautta, että mikä on se sun oma mahdollisuus tehdä jonkunlainen ainutlaatuinen vaikutus tähän tilanteeseen. Tämmöisen niin omakohtaisen esimerkkinä tästä, muistan silloin, kun tämä pandemia alkoi silloin, milloin siitä on, onko siitä 5-6 vuotta aikaa, niin mietin tavallaan, että mitäs mä itse voisin tässä tilanteessa tehdä. No tietenkään mä aloin miettiä, että okei, no ei ole hirveästi lääketieteellistä taustaa, että ei pysty hirveästi vaikka rokotukseen lähteä keksimään tai muuta, mutta samaan aikaan tiedostin, että itse asiassa, että yksi iso osa on tavallaan rokotukset sun muut, mutta toinen osa on se, että aika paljon näistä pandemiaan liittyvistä rajoituksista on semmoisia, joita ei pysty hirveästi valvomaan. Että se, että kätteleekö ihmiset vai pitääkö ne juhlia keskenään salaa vai muuta, niin ei pysty hirveästi valvomaan, jota aika paljon kyse on siitä, että ihmiset vapaaehtoisesti noudattaa näitä rajoituksia, mitä valtiovalta asettaa. Jolloin tavalla tajusin, että itse asiassa hei, että tämähän on sen aihe, mistä tämä self-determination theory, itsemääräämisteoria on puhunut paljon ja kirjoittanut paljon, tehty paljon tutkimusta sen ympärillä, että miten me motivoidaan ihmistä omaehtoisesti tekemään asioita, jonka seuraavaksi me kirjoitettiin yksi artikkeli, niin kuin englanninkielinen artikkeli siitä aiheesta, tämmöinen niin kuin Motivating Voluntary Compliance Checklist of Principles for Communicating in Emergencies, joka julkaistiin European Review of Social Psychologyssa, ja sitten kirjoitettiin vastaava artikkeli myös suomen kielellä psykologian-lehdessä, ja pyrittiin tavallaan tätä teemaa tuomaan esiin erilaisille tavan päättäjille siitä, että jos te haluatte, että ihmiset noudattaa näitä käytäntöjä, niin minkälaisia kommunikaatiotapoja on semmoisia, jotka on todettu tehokkaaksi tässä tilanteessa. Eli siinä on mun tapa tunnistaa, että okei, maailma tarvitsee nyt tämmöisiä ratkaisuja tähän pandemiaan liittyen, mietin, mitä resursseja mulla on osaamista erityisesti käyttäytymistieteeseen, ihmisen motivaatio, hyvinvointiin liittyen, miten mä voisin sitä osaamista tuoda tässä tilanteessa käyttöön, jotta tavallaan saataisiin asioita vietyä parempaan suuntaan. No samalla jos mietitään tätä niin kuin Aalto-yliopistoon, niin tämähän on täynnä ihmisiä, joilla on erilaisia spesifejä osaamisalueita. Että joku on lukenut jotain kemian prosessijuttuja, toinen on lukenut tekoälyyn liittyviä koneoppimiseen liittyviä juttuja, kolmas on lukenut robotiikkaa, neljäs ohjelmointia ja viides sitä sun tätä. Ja sitten se kysymys on aika paljon just siitä, että miten sä tunnistat, että mitä mä tämän osaamisen pohjalta, mitä mulla on tässä kertynyt, miten mä tästä alan rakentaa sitä impaktia, että mikä on se iso yhteiskunnallinen kysymys, johon mä pystyn tämän osaamisen kautta lähtemään hakemaan ratkaisua. Ja totta kai vaikka jos katsoo The Laboratory of Hope-näyttelyä tässä vieressä, niin sieltä löytyy esimerkkejä siitä, miten eri tutkijat ja tekijät ovat lähteneet sitä omaa osaamistaan viemään semmoiseen suuntaan, että miten mä tämän osaamisen kautta pystyn tästä maailmasta tekemään paremman paikan. Eli mä näkisin, että nämä on tämmöisiä yleisiä elämänasenteita, jotka on niin hyviä aina, mutta samaan aikaan on erityisen tietenkin hyviä siinä vaiheessa, kun on semmoisia haastavampi tilanne, haastavampi elämänvaihe tai haastavampi maailman politiikan vaihe. Niin miten sitä toimintakykyä ylläpidetään, niin yksinkertaisesti kyse on siitä, että menneisyyden osalta hyväksytään se, mihin mä en voi vaikuttaa, ja tulevaisuuden osalta keskitytään niihin asioihin, mihin mä pystyn vaikuttamaan. Eli pyritään löytämään niitä vaikutuspisteitä, jos mä pystyn tekemään asioita ja viemään niitä parempaan suuntaan. No eikä tietenkään ole mikään semmoinen niin rakettitiedettä siinä mielessä, että mä olisin keksinyt jotain täysin uutta ja mullistavaa, vaan kyllä tämä on tietenkin sellainen asia, mikä löytyy vaikka erilaisista viisaustraditioista ympäri maailman historian saatossa. Et yksi versio tästä samasta on tämä Reinhold Niebuhrin tunnettu tyyneysrukous, jota vaikka anonyymit alkoholistit käyttää, jossa todetaan sillä tavalla, että Jumala suokoon minulle tyyneyttä hyväksyä ne asiat, joita en voi muuttaa, rohkeutta muuttaa niitä asioita, joita voin, ja viisautta erottaa nämä kaksi toisistaan. Ja tästä on olemassa myös tämmöinen modernimpi neurokemiallinen versio, joka on semmoinen, että anna minulle kahvia, jotta voi muuttaa ne asiat, jotka pitää muuttaa, ja anna minulle viiniä, jotta voin hyväksyä ne asiat, joita en pysty muuttamaan. Eli sama ajatus, mutta vähän tämmöisellä neurokemiallisena versiona. Mutta ehkä se viimeinen ajatus, mikä haluan tässä jättää vielä teille, on se, että sitten kun on löytynyt se joku projekti, sitten kun on löytynyt se joku, että tämä voisi olla mun paikka, missä voin tehdä sen impaktin, niin viimeinen asia, mikä on tärkeää muistaa, että sitten kun lähdet tekemään sitä hommaa, niin pitää muistaa keskittyä siihen prosessiin, eikä siihen lopputulokseen. Mä aikana jutellut muutaman tämmöisen pokeriammattilaisen kanssa siitä, että kuinka pokeripöydässä on aina silleen, että se on todennäköisyyslaskelmaa. Sitten sulla on tietty tilanne, että tiedät, että nyt mulla on 87% mahdollisuus voittaa. Sitten sä pistät ison panoksen sisään, koska sä oot todennäköisesti voittamassa. No sitten se 13% toteutuu ja sä häviät ne rahat. Toisen kerran sä teet tyhmiä päätöksiä ja voitat niin sattumankaupalla asioita, joten jos sä haluat pokeria pelata ammatikseen, sun pitää oppia hyväksymään se, että sä voit keskittyä prosessiin, mutta lopputulos ei ole koskaan sun käsissä. Ja tähän lopulta on itse asiassa asia, joka pätee oikeastaan ihan niin kuin kaikille elämänalueilla. Myös jos sä perustat vaikka startup-firman, sä voit tehdä kaikki päätökset oikein, tehdä just oikeanlaisen analyysin asioista, olla just oikeaan aikaan markkinoilla ja muuta. No sit sattuu jotain, maailmassa tapahtuu joku outo muutos ja yhtäkkiä homma ei menestynyt, tai sitten taas toistepäin, että sulla on hirveä munkki ja sä teet niin kuin kaikki asiat väärin ja silti homma lähtee menestymään.
Ja tähän ympäristökriisiin liittyen mä tuossa vähän aikaa luin tämmöisen David Loyn kirjan Ekodharma, jossa puhutaan tästä niin kuin ympäristökriisin ratkaisemisesta buddhalaisen ajattelun kautta. Ja siinä se tavallaan sanoo, että se lopullinen asenne, mikä meillä on vaikka tämmöisessä tilanteessa, on se, että me toivotaan, että meidän teot tuottaa hyvää tulosta, mutta samaan aikaan meidän pitää hyväksyä, että aina ne ei tuota, ja silloin me pitää ajatella, että tämä on vaan se lahja, mikä me annetaan sille maailmalle. Ja se, että ottaako se maailma sen vastaan, niin se ei ole tavallaan enää meidän käsissä. Ja mä oon itse käyttänyt tästähän semmoista, niin kuin, jos miettii niin elämän asenteella sitä vertailua, että meidän pitää ajatella maailmaa semmoista niin kilpailun kautta, vaan enemmän sen kisailun kautta. Että vaikka englannin kielessä ei ole semmoista hyvää käännöstä tälle sanalle kisailu, playful competition tai joku semmoinen, mutta ei ole sen suoraa sanaa sille semmoiselle asenteelle, että sä lähdet tekemään hommaa täysillä, pistät kaiken peliin siinä hommassa, mutta samaan aikaan saat, niin otat sen tietynlaisen etäisyyden siihen, että se, että päästäänkö oikeaan lopputulokseen vai ei, niin se ei ole lopulta mun käsissä, joten kannattaa suhtautua siihen tietyllä semmoisella leikkimielisyydellä. Ja tästä ehkä voisi sanoa tämmöinen taolainen versio tästä on todeta, että meidän kannattaa olla tavoitteellisia, mutta ilman semmoista takertumista siihen, mitä me pyritään saavuttamaan. Eli Lao Tse tässä Tao Te Ching-kirjassa on todennut sillä tavalla, että viisas tekee ilman tekoja, synnyttää, mutta ei omista, saavuttaa tuloksia, mutta ei viivy niissä, joka ei viivy tuloksissa, ei menetä niitä. Eikä kaiken kaikkiaan on tärkeää tavallaan niin kuin hyväksyä se maailma semmoisen kuin on, ja sekä lähteä miettimään, että mikä on se positiivinen impakti, mikä mä parhaimmillaan voisin omien resurssien pohjalta lähteä rakentamaan. Sitten lähdet tekemään työtä sen eteen, pyrit saamaan aikaan se impakti, jonka pystyt, ja teet just niin paljon kuin pystyt, et sen enempää, koska enempää sä et pysty tekemään. Pyrit muuttamaan maailmaa, ja joskus se muuttuu, joskus se ei muutu, mutta joka tapauksessa se on se paras mahdollinen lahja, minkä sä voit oman elämäsi kautta maailmalle antaa. Kiitos. Kiitos paljon, Frank. Kun kaikki puhujat on puhuneet, niin me käydään yhdessä läpi keskustelua ja kysymyksiä. Ja te yleisössä voitte jo nyt laittaa niitä kysymyksiä tämän Presemo-sivun kautta. Frank, kuten Johanna ja Ali Salom, jonka piti puhua tänään, he kaikki ovat mukana tuossa Frankin mainitsemassa Toivon laboratorionäyttelyssä. Ja se on tässä samassa rakennuksessa siitä katsomosta heti tuohon vasemmalle. Tämän näyttelyn idea on se, että Aalto on itse asiassa kuin suuri laboratorio, jossa aaltolaiset visioi ja testaa tulevaisuuden keksintöjä, ajatuksia ja ratkaisuja. Miten rakentaa sitä hyvää maailmaa tai ainakin parempaa maailmaa. Ja me väitetään, että siitä toivosta syntyy sellainen itseään ruokkiva kehä, ja sen takia rohkaisen teitä kaikkia illan lopuksi käymään näyttelyssä, jos ette vielä siellä ole piipahtaneet. Sitten illan toiseen puhujaan. Hän on käytännöllisen filosofian akatemiatutkija Johanna Ahola-Launonen. Johanna tutkii toivoa, teknologiaa ja hyvää elämää kriittisestä ja yhteiskunnallisesta näkökulmasta. Johannan tutkimus keskittyy siihen, miten toivo ja optimismi muovaa meidän suhdetta isoihin haasteisiin, niin kuin ilmastokriisi tai teknologinen muutos. Ja miten se teknologiaan ladattu toivo ei välttämättä ole niin hyvä asia aina, kuin me voitaisiin luulla. Johanna, tervetuloa. Haasta meidän ajatukset. Hupsista. Näin. Kun mä luen vihreäseen siirtymään liittyviä uutisia ja raportteja, niin mä huomaan, että niissä on yksi toistuva kaava. Niissä puhutaan uusista puhtaista teknologioista, jotka korvaa fossiilisia energiaratkaisuja. Niissä tekoäly optimoi kulutuksen, sähköistäminen tekee arjesta päästöttömämpää, joku aina korvaa jotain. Likaisempi vaihtuu puhtaaseen, tehokkaampi, tehottomampi vaihtuu älykkääseen. Harvemmin mä luen lupauksia siitä, että me tehtäisiin jotain vähemmän. Vaikka me tiedetään, että me eletään yli planetaaristen rajojen. Vaikka me tiedetään, että kokonaiskulutuksen pitäisi vähentyä. Miksi me puhutaan niin paljon korvaamisesta ja miksi me ei puhuta vähentämisestä
yhtään niin paljon, jos ollenkaan. Tämä on just se ristiriita, joka kiinnostaa mua ja siksi mä tutkin sitä. Ja siksi just tänään mä haluan puhua siitä, että miksi teknologinen toiveikkuus hallitsee kestävyyskeskustelua, miksi se tuntuu niin rationaaliselta ja vastuulliselta olla teknologisesti toiveikas ja minkä takia just tämmöinen toiveikkuus voi sitoa meidät jatkamaan kestämätöntä elämää, ellei sitä suunnata jollekin toisella tavalla. Kas kun toivoa pidetään lähes aina jotenkin hyvänä asiana, mutta oikeasti se on kaksiteräinen miekka. Toivo voi yhdistää, se voi voimaannuttaa meitä ja se voi kantaa meitä eteenpäin, aktivoida. Mutta toivo ehkä voidaan nähdä myös niin vastuullisena ja rationaalisena, niin ihanteellisena, että se myös estää kritiikin. Ja näinpä kaikki toivo ei olekaan hyvää toivoa. Toivo voi myös passivoida. Se voi johtaa vastuun välttelyyn, kun me odotetaan, että joku toinen ratkaisee ongelmia. Toivo voi lukita ajattelua, peittää valtasuhteita, jos meitä kehotetaan vaan pysymään positiivisina ja toivomaan ilman sitä kritiikkiä. Vähän niin kuin Greta Thunberg sanoo, että I don't want your hope, I want your action. Joten miten sitten rakentaa semmoista toivoa, joka olisi hyvää eikä haitallista? Siinä kysymys, mitä ihan älyttömän monet tutkijat eri tieteenaloilta, kuten vaikkapa monissa yhteiskuntatieteissä ja kestävyystieteissä, pohtii tällä aikaa. No, erityisen haitallinen toiveikkuuden muoto on semmoinen teknologinen toiveikkuus, joka lupaa ratkaisun ilman, että meidän pitäisi puuttua kulutukseen tai valtaan. Ja tästä on kyse silloin, kun me puhutaan ilmiöstä nimeltä teknooptimismi tai ylimitoitettu teknooptimismi. Että teknologinen kehitys voisi ratkaista meidän planetaariset kriisit ilman, että meidän pitäisi vähentää meidän kulutusrakenteita, muuttaa tapaa elää. No, katsotaanpa nyt sitten yhdessä, että miksi ne teknologiset ratkaisut nyt ei sitten riitä. Kerrataan tämmöinen vastaus tähän kysymykseen. Ensinnäkin päästövähennykset on aivan liian hitaita. Monien maiden, niin kuin Suomenkin, päästöt on vähentyneet, kun tehtaita on tulpattu ja niin edespäin, mutta aivan liian hitaasti. Kestävyystieteilijät Jeffin Vogel ja Jason Hickel vuonna 2023 julkaisemassaan analyysissä arvioi, että 10-30 kertaa liian hitaasti nämä päästövähennykset tapahtuu tällä hetkellä. Eli vihreää kasvua ei ole saavutettu, eikä mitään tämmöistä vihreää kasvua tulla nykykehityksellä myöskään saavuttamaan. No, sitten teknologisiin ratkaisuihin liittyy tämmöinen puhtaalla korvaamisen haaste. Kas kun korvattavana on niin hirvittävän iso määrä asioita. Ensinnäkin koko nykyinen kulutus, sitten kaikkea nykyistä kulutusta tukeva infrastruktuuri ja sitten olisi se kasvu myös vielä korvattavana. Ja lisäksi tämmöinen tehokkuus ja puhtaus ei yksin riitä, koska on tämmöisiä rebound-efektejä, että jos joku muuttuu puhtaammaksi tai tehokkaammaksi, niin sitten sitä ruvetaan tuppaamaan käyttää paljon enemmän. Nyt on puhtaampi, paremman A-luokan pesukone, minäpä ostan sellaisen. Tai sitten sitä voi käyttää, tämä on nyt näin vihreä, minä voin kuluttaa tätä enemmän, jolloin se kokonaiskasvu, kokonaiskulutus kuitenkin kasvaa. Ja sitten kolmanneksi, teknologia ei ole aineetonta. Et vaikka se tehokkuus ja puhtaus lisääntyisi, niin se aineellisuus ei katoa yhtään mihinkään. Teknologia vaatii maata, vettä, datakeskuksia, mineraaleja, kaivoksia, kehoja, energiaa. Teknologinen kehitys tuottaa tuotteita ja ne kuluttaa luonnonvaroja. Esimerkiksi suomalaiset on Euroopan kärkikastia luonnonvarojen kulutuksessa. Ja tähän väliin mä haluan kuitenkin myös todeta, että päinvastoin kuin saattaisitte ehkä luulla, niin mä en missään nimessä ole teknologiakriittinen. Nimittäin ei ole ehkä olemassa mitään ei-teknologisia
tulevaisuuksia. Teknologia ei ole vaan keksintöjä ja laitteita, vaan se on myös sosiaalisia verkostoja, leikkiä, arkea, itseilmaisua. Joten kysymys ei ole siitä, että onko teknologia hyvä vai paha, vaan kysymys on siitä, millainen rooli teknologialle annetaan osana ratkaisuja ja missä mittakaavassa. No, minkä takia me sitten uskotaan niin kovasti tähän teknologian kaikkivoipaseen ratkaisuvoimaan? Minäpä kerron teille tästä tämmöisen 3 portaan muodostavan ajatusrakennelman, joka vähän vastaa siihen kysymykseen. Ensinnäkin, vähän niin kuin jo vihjasin edellisellä kalvolla, meillä on tämmöinen aineettomuuden harha, joka liittyy teknologiaan, kun se näyttäytyy usein abstraktina. Digitaalinen, tehokas, skaalautuva. Sähkö tulee tolpasta, tekoäly ja digitalisaatio on jossain pilvessä, vaikka ne oikeasti on jonkun toisen tietokoneessa, jossain isossa konesalissa, eikä missään pilvessä. Aurinkopaneeli tulee ehkä postipaketista. Ja kaikki näihin liittyvät päästöt ja kaivostoiminta tapahtuu muualla, piilossa, sillä tavalla, että suurelle osalle se teknologia näyttäytyy puhtaana ja helpolta, semmoisena kuin mainoksissa, valkoista ja vihreätä ja aurinko paistaa. Sen materiaalisuus on jossain kaukana, siksi se näyttää aineettomalta. No sitten on tämmöinen historiallinen syy, eli luottamus kasvuun. Niin kuin suomalainen filosofi Tere Wadén on ihan muutama vuosi sitten kirjoittanut, se oli ennen kaikkea halpa ja runsas fossiilienergia, joka mahdollisti teollistumisen ja vuosikymmenten talouskasvun. Mutta samalla me opittiin tulkitsemaan, että tämä kasvu johtui ennen kaikkea meidän kekseliäisyydestä. Ikään kuin se vauraus ja kasvu olisi syntynyt meidän nerokkuudesta ihmiskuntana, eikä sen fossiilirunsauden poikkeuksellisista ehdoista. Ja tämmöinen fossiilihybris saa meidät uskomaan, että ehkäpä joku toinen teknologia voisi toistaa saman tempun. Ja toisaalta uudet teknologiat lanseerataan uusina lupauksina, ja kun ne ei täytä täysin odotuksia, me siirrytään seuraavaan lupaukseen. Tästä tulee tämmöinen ikuinen lupauksen ja pettymyksen sykli, joka ylläpitää uskoa siihen, että ratkaisu on ihan kulman takana, aivan kohta. Ja yhdessä nämä 2 mekanismia synnyttää tämmöistä harmonian illuusiota, kas kun julkisessa kestävyyspuheessa talous ja hyvinvointi ja ympäristö esitetään usein yhteen sopivina tavoitteina. Ikään kuin ne kaikki voitaisiin saavuttaa ongelmattomasti samanaikaisesti ilman todellisia ristiriitoja. Ja tällä tavoin kun katsotaan, niin planetaarinen rajallisuus näyttää jonkinlaisena teknisenä haasteena, pullonkaulana, joka me voidaan ratkaista, jos meillä vaan on tarpeeksi dataa ja älykästä optimointia, ilman kysymystä siitä, että hei, meidän täytyy ehkä luopua kulutuksesta, jostain kulutuksesta. Ja tämä ajatus siitä, että kaikki voittaa yhtä aikaa, kuulostaa rationaaliselta ja rakentavalta. Se ei vaikuta riitaselta ja kriittiseltä, ja ehkäpä just siksi tämä on niin hirveän helppo kannattaa. Mutta tämmöinen vinoutunut teknologinen toiveikkuus on eräänlaista julmaa optimismia, joka sitoo meidät kulutuksen jatkamiseen, liiallisen kulutuksen jatkamiseen. Kulttuuriteoreetikko Lauren Berlant kuvasi 2011 ilmestyneessä kirjassaan julmaa optimismia sillä tavalla, että julma optimismi on tilanne, jossa toivo kiinnittyy johonkin, joka itse asiassa estää meidän hyvinvointia. Toivo siis ei ole väärä tunne, mutta sen kohde voi olla ongelmallinen. Ylimitoitettu teknologinen toiveikkuus lupaa just sen, että me voitaisiin ratkaista kriisi ilman, että pitäisi muuttaa elämäntapaa tai talousjärjestelmää. Ja just sen takia se on niin houkuttelevaa. Eikö olisi ihanaa asettua yhdessä katsomoon ja hurrata, kun teknologiset innovaatiot siellä kehittyy, ja me voitaisiin vain jatkella kaikkea täällä samalla tavalla kuin nytkin. Taputtaa yhdessä käsiä ja pistellä vaan menemään. Mutta
just tämä ajattelu hidastaa meidän kykyä hyväksyä ja haluta muutoksia energian ja materiaalien kokonaisvirtaukseen. Koska jos me uskotaan, että se ratkaisu on ihan siellä kulman takana, niin minkä ihmeen takia meidän pitäisi haluta muuttaa näitä rakenteita just nyt? Julma optimismi siis suojaa tätä tämmöistä jatkuvuutta. Kriittisyys taas haastaa sen ja siksi se tulkitaan helposti vain negatiivisuudeksi. Mutta kriittisyys ei ole toivon vastakohta. Toivo ei katoa, vaikka me lakattaisi olemasta julmasti optimistisia. Mä sanoisin enemmän, että siinä on sen kestävän toivon alkupiste, että me luovutaan julmasta optimismista. No, mä oon nyt tässä puhunut siitä, miten teknologinen toiveikkuus tuntuu meistä niin rationaaliselta ja helpolta. Ja onkin syytä huomata, että teknologinen toiveikkuus on sijoittunutta. Se kumpuaa tietystä asemista ja tietyistä olosuhteista. Pitää siis kysyä, että kenen näkökulmasta teknologia ratkaisuna näyttää niin toivottavalta. Jos me katsotaan vaikka yksityisautoilun sähköstämistä, niin se näyttäytyy varmaan tosi ihanana juttuna sille, joka voi ostaa sen yksityisauton, sähköauton ja saada tämmöisen voimaantuneen luvan jatkaa elämäänsä niin kuin ennenkin, mutta nyt vaan kestävästi ja vihreäksi. Ihanaa. Sitten liikenne on hiljaisempaa ja on vähemmän pakokaasuja kotikulmilla ja näin päin. Hyvä juttu. Mutta jollekin toiselle se voi ollakin niinku todella huono kehityssuunta, vaikka sen, jonka oma kotiseutu muuttuu kaivosalueeksi. Koska kun sähköstyminen lisääntyy, niin louhinta lisääntyy myös, jostain ne akut ja mineraalit tulee. Ja yhä useamman arki muuttuu kaivoksessa olevaksi pöly- ja kuumuuden keskellä työskentelyksi. Samaan aikaan kaupungit investoi jälleen kerran yksityisautoiluun, jolloin julkinen liikenne jää jälleen toissijaiseksi. Teknologiset toiveet siis rakentuu jonkun toisen resurssien, työn, maan ja elämän varaan. Odotukset ja toiveet on siis oikeastaan vallankäyttöä. Ne ei vaan kuvaa tulevaa, vaan ne muovaa sitä. Tätä kutsutaan tieteen ja teknologian tutkimuksessa odotusten performatiivisuudeksi. Se, mitä me odotetaan, alkaa ohjata investointeja, suunnittelua ja politiikkaa. Jos valtaosa ihmisistä odottaa, että kestävyysmurros ratkaistaan pääasiassa teknologian keinoin, niin tämä ei ole mikään pelkkä tulevaisuuden kuvaus, vaan se on aktiivista tulevaisuuden rakentamista nykyhetkessä. Ja tällöin suljetaan pois jotain muita vaihtoehtoja. Kun me odotetaan teknologisia ratkaisuja, me ei ehkä nähdä jotain muita teitä, vaikkapa kulutuksen vähentämistä ja siihen liittyvää rakenteellista uudelleenjärjestelyä. Odotukset ei siis ole viattomia passiivisia toiveita, vaan ne on vallankäyttöä tulevaisuudesta. Miten sitten voitaisiin purkaa tällaisia kestämättömiä odotuksia tulevaisuudesta? No, kun jos haluaa kuvitella, odottaa, toivoa toisin, niin pitää huomata, että tulevaisuutta ei rakenneta tyhjästä. Tulevaisuuden odotukset riippuu siitä, miten menneisyyttä tulkitaan. Ja jotta voisi purkaa lukkiutuneita odotuksia, pitää miettiä, että kuinka me ymmärretään meidän menneisyys. Mitä siellä menneisyydessä on? Nimittäin jos me nähdään historiallinen kehitys tämmöisenä lineaarisena teknologian ja kasvun edistyskertomuksena, missä kaikki on mennyt vaan tosi hyvään suuntaan kaikkialla koko ajan, niin silloin myös tulevaisuus näyttäytyy jatkumona, jota vaan hienosäädetään teknologisesti. Ja silloin olisi helppo vetää semmoinen johtopäätös, että hei, jatketaanpa samaan malliin, kun on mennyt ennen hyvin, niin menee jatkossakin hyvin. Mutta sitten, kuten mä oon tässä esittänyt, niin tämä on todella huono, ei yhtään kestävä ajatus. No millaista sitten voisi olla kestävä teknologinen toivo? Me tarvitaan teknologiaa, eikä me pärjätä ilman sitä. Siinä tulevaisuudessa, jossa toivottavasti materiaali- ja energiavirrat on radikaalisti vähentyneet, niin me tarvitaan sielläkin energiaa ja materiaaleja. Ja onpa syytä toivoa, että ne on mahdollisimman kestäviä, vihreitä ja tehokkaita.
Mutta sen toivon ei pitäisi olla sellaista, että yksi osa väestöä jättää toiset kantamaan toiveittensa seuraukset. Ja ennen kaikkea sellaista, joka yhdistyy kulutuksen vähentämiseen, ei vaan sen kulutuksen uudelleenmuotoiluun. Joten kun me tähän asti ollaan kysytty uusien ongelmien sattuessa, että hei, millä teknologialla nyt ratkaistaan meidän ongelmat, niin meidän pitäisi oppia kysymään vähän toisenlaisia kysymyksiä ja toivomaan toisenlaisia asioita. Me tarvitaan iso määrä ihmisiä haluamaan ja toivomaan esimerkiksi priorisoitua kulutusta. Ei vaan puhtaampaa ja tehokkaampaa. Ja kysyä, että mihin ne meidän rajalliset energia- ja materiaalivarat oikeasti kannattaisi käyttää. Meidän pitäisi toivoa elämää, joka ei tarvitse rajattomuuden lupausta. Niin kuin mä tuolla Laboratory of Hopein tekstissä sanon, niin mä itse toivon semmoista elämää, missä mä en riistä omia tai toisten luonnonvaroja. Joten mun viesti on se, että tärkein kysymys ei ehkä ole se, että ollaanko me toiveikkaita, vaan että ollaanko me valmiita oppimaan, mihin meidän kannattaa kiinnittää meidän toivo ja mihin meidän ei todellakaan kannata kiinnittää meidän toivoa. Kiitos. Kiitos Johanna. Hyvä yleisö, muistakaa, että te voitte nyt jo tosiaan Presemo-sivun kautta laittaa kysymyksiä meidän puhujille. Nyt seuraavaksi. Mitäs teille tulee mieleen sanasta polarisaatio? Jotenkin siinä on vähän sellainen kielteinen klangi, eikö vaan? Juuri siksi tahdon esitellä teille Arttu Malkamäen. Arttu on tutkijatohtori Aalto-yliopiston tietotekniikan laitoksella. Arttu on erityisen kiinnostunut siitä, miten verkosto- ja informaatioteoreettisia menetelmiä sovelletaan poliittisten ilmiöiden tutkimiseen. Arttu on muun muassa tutkinut sitä, miten erityisesti nyt viime vuosikymmeninä polarisaatio Suomessa on noussut ja notkahdellut yhteiskunnallisten kriisien myötä. Eniten häntä kiinnostaa se, miten verkossa tapahtuva polarisaatio heijastuu ihmisten tällaiseen kasvokkaiseen vuorovaikutukseen ja kohtaamisiin. Aalto-yliopiston lisäksi Arttu on tehnyt tutkimusta Helsingin ja Stanfordin yliopistoissa. Ja nyt hän puhuu siis siitä, kuinka vaikeiden asioiden, kuten polarisaation, ymmärtäminen voi luoda toivoa. Tervetuloa Arttu. Ihan ensimmäiseksi mä haluaisin kiittää Riikkaa, Frankia ja Johannaa hienoista puheenvuoroista tähän asti. Ja mä uskon, että mun puhe tulee tänään hyvin olemaan linjassa ja vahvistamaan tätä viestiä toivosta. Olisi sitten kriittistä tai jotain muuta. Mun täytyy myös kiittää erityisesti Ali Saloumia, joka ei sairastapauksen vuoksi ikävä kyllä päässyt tänään paikalle. Hän on kuitenkin tehnyt paljon tämän esityksen valmisteluiden eteen ja hän pyrin tuomaan erityisesti esiin hänen sanomansa, mitä tulee tämän illan teemaan, eli toivoon liittyen. Mä oon täällä teidän kanssa tänään pilkkomassa polarisaatio. Ja moni teistä varmasti on kuullutkin polarisaatiosta ja mistä siinä on kyse. Ja teidän ensireaktio voi toden totta olla kielteinen. Siinä on huono klangi. Ja te ette ole ihan täysin väärillä jäljillä. On paljon erilaisia syitä, kuten esimerkiksi lisääntyneet ennakkoluulot, haluttomuus tai ehkä jopa kyky tehdä koko yhteiskuntaa hyödyttäviä päätöksiä. Ja paljon sellaisia seurauksia, jotka on seurausta polarisaatiosta ja joita todella voi pitää huonoina. Ehkä sitten mikä siinä on oikeastaan olennaista, tai jos vielä tuo tämmöinen, niin on tämmöinen yhteisen tietopohjan rapautuminen. Ja se on oikeastaan semmoinen, että jos me ei haluta maailmaa, jossa ikään kuin se, että mihin leiriin joku kuuluu, määrittää sen, mikä totuus on. Jos me ei tähän haluta
niin silloin meidän täytyisi olla todella huolestuneita polarisaatiosta. Mutta siinä on myös tämä positiivinen puoli. Se on ennen kaikkea muutosvoima yhteiskunnassa. Ja tähän mä haluaisin tänään kiinnittää erityistä huomiota. Se aktivoi kansalaisia, se on oikeastaan ollut niin kuin monien sellaisten asioiden takana, joita me nykypäivänä pidetään itsestäänselvyyksinä meidän yhteiskunnassa. Näihin lukeutuu muun muassa naisten äänioikeus, jonka vuoksi oli merkittävää polarisaatiota. Samaten Suomen itsenäisyyttä ja siihen johtava polku, sitä kuvasi polarisaatio. Meillä oli myös kylmän sodan jälkeen ja Suomen käymien sotien jälkeen hyvin konsensuspohjainen monipuoluejärjestelmä, joka kehittyi näiden vuosikymmenten aikana. Ja samaten ehkä viimeisimpänä isona muutoksena, mitä Suomi on kohdannut, me ollaan myös integroiduttu osaksi Eurooppaa, jota myös edelsi merkittävä polarisaatio tämän kysymyksen ympärillä. Polarisaatio on aina seurausta jonkinlaisista yhteiskunnallisista epäkohdista. Se on oikeastaan heijastus kaikista niistä koetuista vääryyksistä ja ratkaisemattomista ongelmista, joita meillä meidän yhteiskunnassa on. Ja se on jopa olennainen osa, ehkä jopa tämmöinen universaali osa kaikkia ihmisyhteisöjä. Jos niitä ei just nyt satu olemaan niitä epäkohtia, niin voitte olla varmoja, että niitä on tulossa. Ja jos niitä ei just nyt sattuisi olemaan, niin se todella on kenties vain hetkellistä. Maailma muuttuu ja epäkohtia nousee sitä myöten myös esiin. Se on viesti jostain syvemmästä kehityskulusta meidän yhteiskunnassa. Mutta mistä kaikesta tässä oikeastaan on kyse tässä poliittisessa polarisaatiossa? Jos me ajatellaan yhteiskuntaa mahdollisimman pienen yksikön perusteella, joka olisi 2 ihmistä. Ajatellaan tässä kohtaa vaikkapa sisaruksia. Tämä asetelma heti monimutkaistuu ja siitä tulee merkittävästi kiinnostavampi siinä tilanteessa, kun esimerkiksi sisar on kirjastolla käydessään tavannut toisen henkilön ja hoksannut, että hetkinen näillä henkilöillä tai tällä uudella tapaamallaan henkilöllä on jotain yhteistä hänen veljensä kanssa. He ovat nimittäin aloittamassa yliopisto-opinnot samana syksynä samassa korkeakoulussa. Sitten kun me vielä otetaan ikään kuin loitonnutaan ja otetaan näkökulmaa vähän taaemmas ja kauemmas tästä 3 ryhmästä, me huomataan, että meillä on itse asiassa yhteiskunnassa aika paljon erilaisia ihmisiä, jotka samaan aikaan tekee lukuisia erilaisia päätöksiä. Tässä olennaista on ehkä huomata se, mikä itse asiassa tuli tuossa Frankinkin puheenvuorossa erinomaisesti esiin, että se, että kehen esimerkiksi me tulemme tutustumaan, vaikuttaa se, mitä me itse teemme, mutta myös se, mitä kaikki muut tekee samanaikaisesti. Keiden kanssa he päättää luoda yhteyden. Syitä sille, miksi ihmiset löytää toisensa, on useita. Ne voi olla samanaikaisia, toisessa tilanteissa ne voi olla vähän erilaisia kuin toisissa. Yksi esimerkki on sellainen, että samankaltaisuus viehättää. Se me tiedetään jo varsin hyvin. Ehkä joku oli jo suosittu entuudestaan. No, miksen minäkin sitten tutustuisi hänen kanssaan. Ja kuten tässä aiemmin tuli ilmi, niin ehkä meillä on vain yhteisiä kavereita. Että jos olette kuullut tämmöisen lausahduksen, että hei, sun pitäisi tavata tämä tyyppi, niin silloin on kyse siitä, että joku muu, johon te ette itse voinut vaikuttaa, vaikutti teidän elämään. Tässä on kyse niin sanotusta verkostoefektistä. Pointtina tässä on oikeastaan se, että meidän omilla ja meidän muiden valinnoilla todella on seurauksia. Ja yksi näistä seurauksista voi olla poliittinen polarisaatio. Eli että kun me ikään kuin tehdään näitä arkipäiväisiä valintoja ja muut tekevät niitä samanaikaisesti, niin ihan tällaisista että meillä on pieni taipumus tutustua heihin, jotka ovat meidän kanssaan samanlaisia, tai että meillä on yhteisiä kavereita, niin siitä alkaa muodostumaan rakenteita, jotka alkaa näyttää enemmän ja enemmän ikään kuin 2 tai useammalta ryhmältä.
Ja yksi näistä seurauksista todella on polarisaatio. Sitten kun me vielä ikään kuin otetaan yksi askel taaksepäin ja katsotaan, miltä se näyttää se tilanne koko yhteiskunnan tasolla. Eli nyt mentiin niin kuin pienimmästä mahdollisesta yksiköstä kaikista suurimpaan. Ja tällainen kehitys todella voi jatkua hyvinkin pitkään. Se voi ikään kuin kyteä. Kuten sanottu, näitä epäkohtia aina yhteiskunnasta ja ihmisyhteisöistä tulee löytymään. Niitä ei voida siivota kaikkia pois. Mutta sitten kun tilalle tulee esimerkiksi sosiaalinen media, tulee joku, joka ikään kuin syöksee uutta liekkiä siihen kehityskulkuun. Joko nopeuttaa sitä, yhtä lailla se voisi hidastaa sitä, mutta esimerkiksi sosiaalisen median myötä me ollaan havaittu, että tällaista kehitystä on, ainakin tämä kehityskulku on nopeutunut. Tässä on sitten oikeastaan meidän tämmöisiä ihan empiirisiä tutkittuja tutkimustuloksia, joita me ollaan saatu polarisaatioon liittyen. Ja tässä nyt te näette suomenkielisiä keskusteluita sosiaalisessa mediassa. Tämä on entisestä Twitteristä, nykyisestä X:stä, ja tässä on 2 ajankohtaa sekä ennen vuoden 2019 eduskuntavaaleja, muutama viikko, muistaakseni 3 viikkoa tarkalleen, miltä ajalta on kerätty näitä keskusteluita, ja samaten vastaava vuodelta 2023. Samaten meillä on 5 eri teemaa, ja me voidaan mitata poliittista polarisaatiota, jota tässä kuvaa tuollainen indeksi nimeltä AEI, ja se mittaa sitä, että kuinka paljon yhteyksiä näiden ryhmien sisällä on verrattuna siihen, kuinka paljon heidän välillään on yhteyksiä. Tästä me saadaan jonkinlainen hiukan karkea, mutta aika kuvaava arvio siitä, että kuinka voimakasta polarisaatio milloinkin on. Ja sitten jos me verrataan ajallisesti, niin me huomataan oikeastaan jo, että maahanmuutto oli aika korkeasti polarisoitunut keskustelu suomalaisessa sosiaalisessa mediassa jo ennen vuoden 2019 eduskuntavaaleja. Sitten mikä on ehkä kiinnostavaa on se, että kun me katsotaan näitä muita teemoja vuoden 2023 eduskuntavaalien osalta, polarisaatio on kasvanut oikeastaan läpi näiden teemojen. Eli siellä on tapahtunut, se on jollain lailla hypännyt teemasta toiseen. Ilmasto oli myös varsin korkealla tasolla jo 2019. Mutta esimerkiksi viime vaaleissa talous nousi erityisen polarisoivana teemana, joka ei liene yllättävää, koska se oli kuitenkin yksi vaalien keskeisistä teemoista. Mitä tämä nyt sitten tarkoittaa? Pitäisikö tästä ottaa se tulkinta, että poliittinen polarisaatio Suomessa on kasvanut ja huononee ikään kuin, suunta on vain huonompaa kohti? No, me ollaan itse asiassa Alin kanssa sit koitettu tätä pohtia jonkinkin verran ja ollaan pystytty tunnistamaan ainakin 3 eri polarisaation tämmöistä ulottuvuutta tai tasoa. Ja meidän kannattaa yrittää jäsennellä tätä tosi liukasta ja monimutkaista käsitettä, ilmiötä jotenkin vähän helpommin hallittaviin kokonaisuuksiin. Me voidaan katsoa mielipiteitä, poliittisia mielipiteitä esimerkiksi. Kuten me ollaan tässä tehty, me ollaan katsottu vaalikonevastauksia suomalaisten poliitikkojen toimesta ja katsoa, minkälaisia ryhmiä näiden mielipiteiden pohjalta muodostuu. Sitten me ollaan katsottu vuorovaikutusta, konkreettista vuorovaikutusta, kuten vaikka tässä tilanteessa tänään. Me ollaan kaikki paikalla samassa tilassa ja näin eteenpäin. Me ollaan katsottu vuorovaikutusta siinä, miten suomalaiset kansanedustajat tekee eduskunta-aloitteita yhdessä. Eli se on konkreettista yhteistyötä, mitä he tekee eduskunnassa. Ja minkälaisia ryhmiä tai minkälaista polarisaatiota siitä muodostuu. Ja sitten viimeisimpänä ja ehkä huolestuttavampana ulottuvuutena on tunteet. Tunteet, mitä me ajatellaan siitä toisesta puolesta. Silloin on kyse siitä, että meillä on jonkinlaisia positiivisia tai negatiivisia fiiliksiä sitä toista ryhmää kohtaan. Lähinnä sen takia, ketä he ovat ja miten he ajattelevat. Ja tämä on ehkä se, mitä pidetään sitten semmoisena niin kuin vaarallisimpana polarisaation muotona, johon yhdistetään näitä kaikista hankalimpia seurauksia, mahdollisia seurauksia. Kulkee myös nimellä affektiivinen polarisaatio.
Mutta pointti tässä on se, että oikeastaan me ei voida sanoa, paljonko polarisaatiota ihan tarkalleen on meidän yhteiskunnassa, ennen kuin me katsotaan niitä kaikkia. Ja vasta sitten, jos me voidaan katsoa, että hetkinen, että jos mä tiedän tuon mielipiteen, mä tiedän myös, kenen kanssa se aina hengailee perjantai-illat, ja myös sitten mä tiedän, että mitä se ajattelee tästä toisesta puolesta. Jos se ikään kuin pätee tämä ajatus siitä, että mä voin tietämällä mielipiteen tai kenen kanssa hän hengailee, niin voin ikään kuin ennustaa käyttäytymisen kaikissa näissä muissa kahdessa tai kaikissa muissa näissä ulottuvuuksissa, niin silloin vasta voidaan alkaa puhua sellaista tosi voimakkaasta polarisaatiosta, jonka voi jo siinä kohtaa todeta olevan varmasti haitallista. Otetaan esimerkiksi vaikka, ei ollut kauaakaan, kun uutisissa oli tämmöinen juttu siitä, kuinka hyvin erimieliset kansanedustajat kuitenkin jakavat autokyydin matkastessaan arkiaamuisin parlamenttitalolle. Se on minusta erinomainen esimerkki siinä, missä nämä eivät ole ikään kuin linjassa toistensa kanssa. Katsomalla vain yhtä ulottuvuutta me missataan väistämättä jotain. Se ei ole vielä koko totuus. Ne varmasti vaikuttaa myös toiseensa. Ehkä sitten semmoisena niin kuin loppukaneettina me haluttaisiin vielä tuoda esiin ajatus siitä, mikä me kuullaan tosi usein, kun me käydään Alin kanssa puhumassa poliittisesta polarisaatiosta ympäri Suomea ja kansainvälisissä konferensseissa, on se, että eihän tässä ole mitään uutta. Että onhan sitä polarisaatiota ollut ennenkin. Ja tässä on nyt esimerkiksi taistelukohtaus Etelä-Algeriasta, Sefarista, noin 5000 vuotta ennen ajanlaskun alkua. Toden totta, poliittista polarisaatiota on ollut myös ennenkin. Se, mikä siinä on uutta, että nykypäivänä meillä on uudet menetelmät, meillä on uudet aineistot, meillä on jonkinlainen kehys, jonka kautta me voidaan yrittää ymmärtää tätä edelleen tosi monimutkaista ja uusia ulottuvuuksia koko ajan päälleen kietovasta ilmiöstä. Sitä meille ei ollut aiemmin saatavilla. Se luo mulle, ja tiedän Alin yhtyvän tähän viestiin, toivoa. Mä palaan vielä tähän mun pääpointtiin. Poliittisessa polarisaatiossa on sekä hyvää että huonoa. Se on tosi ongelmallista, jos meillä ei ole ollenkaan polarisaatiota. Se on demokratian ikään kuin rakennuspalikka. Se on jokaisessa ihmisyhteisössä läsnä. Ja samaan aikaan, jos meillä on todella voimakasta polarisaatiota, me aletaan näkeä siitä koituvia mahdollisesti hyvin haitallisia seurauksia. Niin kauan kuin se meidän polarisaatiokitaran kieli on jotenkin niin kuin suurin piirtein viritetty, niin kauan se soittaa sellaista sointua, jota me halutaan kuulla. Kiitos. Kiitos Arttu. Seuraavaksi on tarkoitus keskustella yhdessä puhujien kanssa ja teidän yleisön kanssa ja saada puhujilta vastauksia juuri teidän kysymyksiin. Kysymyksiä voi siis laittaa tulemaan näytöllä näkyvän ton verkko-osoitteen kautta tai sitten ton QR-koodin kautta. Ja täällä paikan päällä voi myös vähän myöhemmin ihan rohkeasti nostella kättä ja kysyä suora yleisökysymys, mutta se tulee vähän myöhemmin. Tilaisuuden lopuksi on myös mahdollista antaa palautetta meille verkon kautta. Tähän palautteen antamiseen saatte ohjeet myöhemmin, mutta pitäkää tämä jo nyt mielessä, koska se palaute on meille ihan hirvittävän arvokasta, kun tätä sarjaa, Aalto-Aha-sarjaa kehitetään eteenpäin. Mutta nyt on aika keskustella illan puhujien kanssa. Tervetuloa uudelleen lavalle Frank Martela, Johanna Ahola-Launonen ja Arttu Malkamäki. Olkaa hyvä. Tervetuloa.
Ja ihan ensimmäiset kysymykset te saatte kysyä toinen toisiltanne. Eli te saitte ennen näitä esityksiä tehtävän. Jokaisen puhujan piti kuunnella puheenvuoroja ja muodostaa yksi kirkas kysymys. Jotain sellaista, mitä siinä omassa tutkimustyössä on, tai sen oman tutkimustyön näkökulmasta olisi mielenkiintoista kysyä. Ja nyt on niiden kysymysten aika. Ja aloitetaan. Frank, sä kysyt Artulta kysymyksen. Joo. Tuohon oli kiinnostavaa esitelmää. Mä tykkään erityisesti just jaettelua, vaikka että on tämä mielipiteiden polarisaatio, tosiaan tämä tunteiden polarisaatio ja tietenkin tavallaan mielipiteen polarisaatio on niin oikeastaan ihan hyvä asia niin demokratian kannalta ja muuta, mutta sitten se tunnepolarisaatio on tietenkin asia, joka tuntuu vähän niin haastavammalta, niin onko sitten mitään tavallaan tutkimuksia tai interventioita sen suhteen, että jos me aletaan niin vähentää sitä, voiko jotain tehdä tavallaan jossain oikeassa vuorovaikutustilanteessa tai sitten jossain niin sosiaalisessa mediassa tai muuta, onko jotain tapoja, mikä vähentää sitä tunnepolarisaatiota? Joo, kiitos. Oikein hyvä kysymys ja tätä samaten kuullaan paljon niin kuin kysyttävän meiltä, että ja me ollaan ihan vastikään itse asiassa julkaistukin tästä, että me ollaan koetettu käydä läpi nimenomaan tähän tunneperäiseen polarisaatioon liittyviä niin kuin ihan konkreettisia keinoja, mitä asialle voisi tehdä. Mulle kiinnostavin pointti on siellä, että pyörää ei tarvitse keksiä uudestaan oikeastaan. Että se, aina kun ihmiset kohtaavat toisensa, käyvät läpi ajatuksiaan, niin silloin heti vaikutus tähän tunneperäiseen polarisaatioon. Se heti lievittää niitä ennakkoluuloja ja kun ihmiset poistuvat tästä tilanteesta, niin voi sanoa, että polarisaatio on siinä hetkellä, ainakin tämä tunneperäinen polarisaatio on laskenut ihan merkittävästi. Et se on tavallaan aika helppo jippo. Sen ongelma on se, että tämän kohtaamisen jälkeen, jos ei se ole vähän niin kuin päivittäistä tai jatkuvaa, säännöllistä, niin se heti ikään kuin romahtaa tämä tilanne ja palautuu hyvin nopeasti sit siihen tilanteeseen, mistä lähdettiin. Et sen ikään kuin tämmöinen skaalautuvuus tai jatkuvuus ei ole hirveän hyvä. Että se, mikä skaalautuu, on tämä debatti muun muassa sosiaalisessa mediassa, että se ei katso ikään kuin fyysisiä rajoja ja sitten ikään kuin se kierre sitten siellä pyörii niin kuin omalla tahdillaan. Mulle ehkä kiinnostavin semmoinen uusi näkökulma, mitä tästä kaiken kirjallisuuden, ihan viimeaikaisen kirjallisuuden läpikäymisen jälkeen nousi esiin, on se, että joo, on toki myös teknologia, tuntuu lupaavan niin kuin jotain juttuja, mutta siinäkään ehkä ei voi liikaa toivoa laittaa sen varaan. Ja mulle sitten tosiaan kiinnostavin pointti oli siinä se, että miten me saataisiin sitten näiden ryhmien, jotka ovat lähtökohtaisesti haluttomia vähentämään polarisaatiota, he saattaa hyötyä siitä esimerkiksi tässä nykytilanteessa, niin miksi se ikään kuin sitoutuisivat siihen. Ja kaikista tehokkaimmaksi on havaittu se, että sen sijaan, että näitä väkisin koetettaisiin lyöttää toisiaan vasten, niin keskitytään siihen, että minkälaisia käytöstapoja ja normeja näiden ryhmien sisällä on. Onko siellä esimerkiksi kulttuuri siitä, että kun joku toinen sanoo jotain, mikä ei ole suotavaa, niin puuttuuko sen ryhmän sisältä joku siihen toimintaan. Ja tämä vaikuttaa olevan erityisen tehokasta. Tosin tutkimusnäyttöä vielä varmasti kertyy lisää, mutta itse pidän tätä varsin toiveikkaana havaintona, joskaan en helposti toteutettavana, mutta kuitenkin. Joo, kiitos. Tosi kiinnostavaa. Yritetään pitää vuorovaikutus mukavana tänä iltana täällä meidän kesken. Kyllä. Johanna, sulla oli kysymys Frankille. Joo, kiitos. Mä mietin sun jaottelua niiden asioiden välillä, joihin voi ja ei voi vaikuttaa. Niin siinä, missä se vaikuttaisi niin kuin yksilölle olevan aika hyvä keino selviytyä maailmassa, jossa on paljon uhkia ja ahdistaa ja sillä tavalla. Mutta niin kuin, mä mietin, että miten sitä jakoahan voi käyttää sit myös poliittisesti oikeuttamaan sitä nykytilaa, että nykytila nyt vaan on semmoinen, että me tehdään näin ja näin, ja että nyt se on niin kuin, että tosiasioin tunnustaminen, että nämä ovat nyt tosiasiat. Niin, miten sä muotoilisit tämän jotenkin toisin, tämän rajanvedon, jopa niin kuin tämmöisen tiukan rajanvedon näiden kahden asioiden luokan välille sitten, niin kuin, miten sä sanoisit vaikka poliittisen kulttuurin rakentamisessa tai poliittiselle päättäjälle? Kuka saa päättää, että mitkä ovat tosiasioita?
No, filosofilta filosofille kysymys. Joo, no totta kai siis tavallaan se, että missä se raja on, niin se on aina niin kuin haastava tietää tavallaan, että voi tuntua, että nämä asiat on täysin muuttumattomia, että turha me on tähän keskittyä, kun tämä ei ainakaan muutu, joten keskitytään tähän asiaan. Sitten joku sellainen, että hei, että mitä jos me keskittäisikin tuohon hommaan, ja yhtäkkiä se homma muuttuu, siis tavallaan, että mitä voisi ottaa esimerkiksi joku Ceausescu Romaniassa, joka tavallaan oli pitkään niin vallassa ja tuntuu, että se on täysin muuttumaan. Tämä on niin diktatori on vallassa, eipä tässä pysty yhtään mitään tekemään. Ja sitten tavallaan, kun se jossain, miksi se joku TV-puhe, jossa sitten tavallaan niin yleisö alkoi jotenkin tavallaan nauramaan sille ja buuaamaan sille yhtäkkiä niin kuin täysin skripti ulkopuolelta. Sitten se meni jotenkin ihan paniikkiin siitä ja jo 2 päivää myöhemmin sitten tavallaan se oli jo lysyösty vallasta ja muuta. Että se, niin tavallaan se koko homma korttitalo romahti ihan niin kuin yhtäkkiä ilman, että niin kuin tavallaan viikkoa aikaisemmin kukaan olisi osannut sanoa, että yhtään mitään tämmöistä tulee tapahtumaan. Että joskus tavallaan se, mikä tuntuu, että turha mun romanialaisena vuonna 1989 kannattaa keskittyä tähän Ceausescun kaatamiseen, vaan kannattaa keskittyä vaan tähän omaan pieneen niin kuin juttuun, sen parantamiseen, niin sitten yhtäkkiä osoittautuu, että se homma olisikin pystynyt muuttamaan. Eli tässä mielessä joo, ei sit varmaan niin mitään oikeaa vastausta, että näitä asioita sä et pysty muuttamaan, näitä asioita pystyt muuttamaan, niin kyllä se on aina sellainen häilyvä, ja tietenkin tavallaan se ehkä se on myös niin kuin resurssien fokusointikysymys silleen, että okei, että maailmassa on 100 asiaa, mitä voin yrittää muuttaa, niin miten mä tunnistan, että mihin mun kannattaa niin eniten pistää panoksia siinä muutoksen osalta. Ja toinen on ehkä tavallaan se, että on asioita, niin kuin sit myöskään tämä on myöskään ihan semmoinen kahteen jaottelu, että oikeastaan tavallaan niin asioita, joihin me pystyy vaikuttamaan paljon, ja asioita, joihin me pystyy vaikuttamaan tosi vähän, siis tavallaan, että mä tavallaan ajattelen myös, että usein, eikä se miljarista asenteessa kannattaa miettiä, että on monia asioita, joihin mä voin vaikuttaa, niin tehdä sen pienen vaikutuksen. Mä voin kuluttajana tai äänestäjänä tehdä tiettyjä asioita, mutta sitten samaan aikaan, jos mä haluan saada jonkun ison impaktin aikaan, niin se usein vaatii, että mä tavallaan sille oman työuran ja työosaamisen kautta lähden tekemään jotain isompaa muutosta. Niin myöskin tavallaan se, että voisi sanoa, että mä en pysty hirveästi vaikuttamaan, mitä Suomen hallitus tekee tai mitä seuraava hallitus tekee, mutta totta kai mä voin sen oman pienen osuuden tehdä edelleen siinäkin tavalla, olla mukana äänestämässä tiettyä puoluetta tai tiettyä ehdokasta ja osallistua siihen julkiseen keskusteluun sen verran, kun pystyn osallistumaan ja vakuuttaa muutaman kaverini siitä, että äänestäpä tota tyyppiä, älkää tota tyyppiä. Eli tämmöistä pientä vaikutusta voi tehdä monessa paikassa ja sitten ehkä se mun viesti on vain se, että pitäisi myös yrittää tunnistaa, mikä on se yksi paikka, missä pystyy, olisi mahdollisuus tehdä se isompi vaikutus. Kiitos. Kiitos. Arttu, sulla on kysymys Johannalle. Joo, kiitos. Tosi mielenkiintoinen esitys. Ja, mä mietin sitten semmoista linkkiä tähän mun aiheeseen, eli poliittiseen polarisaatioon. Ja tuli vähän niin kuin siihen, että vaikka kun kysytään poliittisia mielipiteitä, vaikkapa nyt vaalikonemuodossa, niin siinä on aika niin kuin tämmöinen eksplisiittinen kysymys yleensä. Mikä on tämä tämmöisen niin kuin, vähän niin kuin syvemmän uskomuksen, ehkä jopa niin kuin maailmankuvaan kytkeytyvän, jotenkin kulttuurillinen ilmiö, jonka kanssa me ollaan kasvettu, niin mikä sen rooli voisi olla tällaisessa niin kuin poliittisen leiriytymisen taustalla? Jaa. Ehkä se liittyy siihen tosiasiain tunnustamisen dynamiikkaan. Että jos me kuvitellaan liian tiukasti, että joku asia on tosiasia isolla teellä, niin silloin sen haastaminen tuntuu enemmän niin kuin ideologiselta, jotenkin niin kuin kriittiseltä, radikaalilta, kun taas se tosiasia isolla teellä tuntuu rationaaliselta, järkiperäiseltä, epäideologiselta ja sillä tavalla. Niin ehkä tämmöinen affektiivisuus nimenomaan, eli tunnepitoisuus, joka liitetään siihen muutosvoimaan, niin kenties synnyttää sitä vastareaktiota, kun me ollaan niin kovasti siinä tosiasiat isolla teellä, eli kasvu, teknologia, ratkaiseminen esimerkiksi tässä niin kuin mun kontekstissa, mutta sovellettavissa moniin muihinkin asioihin. Joo, rationaalisuuden ja affektiivisuuden ristiveto. Hyvä vastaus. Kiitos. Kiitos. Nyt minulla on kysymys teille kaikille. Jos te mietitte viime ajoilta uutisissa tai ylipäänsä julkisuudessa esiintyviä ihmisiä, tai sitten voitte myös miettiä sitä omaa lähipiiriänne, niin ihan omaa arkeanne, niin kenen ihmisen toiminta teissä on herättänyt toivoa ja miksi?
Kuka haluaa aloittaa? Onko Mä tällaisia voin toivoa? lähteä. No niin. Mulla oli niin kuin ensimmäisenä mieleen, ja mun täytyy tietysti heti alkuun sanoa, että enhän mä voi nimetä ketään niin kuin suoraan. Mulla ei tullut ketään niin kuin yhtä henkilöä mieleen. Enkä välttämättä haluskaan ajatella, että se on kukaan yksittäinen henkilö. Mä ajattelen sen ikään kuin tämmöisenä kollektiivinen, nyt kun kuitenkin Aalto-yliopistolla akatemian piirissä ollaan, niin mulle tuli ensimmäisenä tämmöinen viimeaikainen ajatus siitä, että on paljon tutkijoita, jotka tutkii aiheita, joihin ehkä liittyy jonkinlaisia tabuja. Ne ovat ikään kuin tämän poliittisen polarisaation piirissä. Me eletään aikaa, jossa myös tutkittua tiedettä ehkä niin kuin heikommista syistä kritisoidaan. On paljon hyviä syitä kritisoida tutkimusta, mutta ehkä semmoista perusteettomista syistä kritisoidaan tosi paljon. Ja silti meillä on tutkijoita, jotka tuovat sitä omaa asiantuntemustaan johdonmukaisesti esille. Se vaatii minusta rohkeutta, se luo mulle valtavasti toivoa. Ja tähän liittyy semmoinen ikään kuin ajatus myös siitä, että silloin kun nämä ihmiset tulevat eteen, ja vaikka siitä syntyy sitä kitkaa, konfliktia tai muuta, niin mitäs jos se johtaakin sitten että he päätyvät tekemään vaikka yhteistyötä jollain aikavälillä? Että vaikka kaikki menettää hermonsa ympärillä, niin se voi silti olla reitti johonkin parempaan. Että ehkä siinä on jonkinlainen toivon siemen sitten, mitä itse mietin tuossa aiemmin. Kiitos. No, Johanna. mä vastaan ehkä vähän kliseisesti, mutta äärimmäisen totuudenmukaisesti, että nuoriso ja erityisesti semmoinen nuoriso, joka uskaltaa jopa hyvin radikaalein menetelmin kyseenalaistaa tätä meidän tosiasiaa isolla teellä ja ovat näkyvästi epävalmiita, siis eivät halua hyväksyä sitä, että luonnonvaroja ylikulutetaan ja riistetään. Ja se luo mulle toivoa, koska se on jännä, miten meidän kulttuurissa usein toiveikkuus tunnistetaan vain, jos se on jotenkin hyvin rauhallista ja semmoista niin kuin hymyssä suin tapahtuvaa rauhallista toiveikkuutta, että olen niin toiveikas. Mutta toiveikkuus voi olla myös hyvin radikaalia ja kriittistä. Ja mä ajattelen, että semmoinen radikaali toiveikkuus on nimenomaan jotenkin äärimmäisen voimakasta toiveikkuutta, koska tehdään jopa radikaaleja asioita, koska ollaan niin toiveikkaita, että sillä voi olla jotain vaikutusta ja että me voitaisiin muuttaa meidän totuus isolla teellä suuntaan. Mahtava puheenvuoro, sitä jäi oikein sulattelemaan. Frank, kuka sulle on toivoa herättävä henkilö lähipiirissä tai julkisuudessa? No Johanna tähän varasti, koska mäkin mietin Ai. nuorisoa tässä, mutta ehkä mietin sitä kautta just tavat, kun mä olen siellä tuotantotalon laitoksella ja tavallaan ehkä se, silloin kun itsekin vaikka täällä opiskelussa silloin parikymmentä vuotta sitten tuntuu, että se olisi sellainen paikka, että siellä tavallaan niin mennään sitten johonkin isoon firmaan töihin ja pyritään rakentaa siellä sellaista uraa silleen, että okei, että kuka pääsee johonkin Mäkkiin sille tai vastaavan konsulttifirmaan töihin tai johonkin, silloin tietenkin Nokia oli iso firma, iso huipulla ja muuta tämmöistä, niin se oli tavallaan se urapolku, mitä siellä haettiin. Ja nyt kun katsoo nykynuoria, aika moni niistä vaan niin miettii aika paljon enemmän just se kysymystä, että miten mä voin sen oman niin kuin toimintani valjastaa jotenkin jonkun hyvän asian palvelukseen. Että siellä on ottamaan tyyppejä, jotka tulevat mun kanssa kysymään, keskustelemaan vaikka tästä diplomityöstä, että haluan tehdä diplomityö vaikka jostain niin kuin elokapinaan liittyen, koska se on kokenut, että tämä on sellainen movementti, jos mä haluan olla mukana, joten mä haluan tavallaan tehdä tämän homman tästä, enkä mekkä jollekin perusfirmalle tekee sitä hommaa. Ja tästä tuli mun mielestä tämä Rutger Bregman, joka on puhunut tällaista niin moraalisesta kunnianhimosta ja siitä, että se on tavallaan hirveän niin kuin tuhlausta, että meillä on tavallaan niin kansakunnan fiksaammat tyypit menee töihin jonkin investointipankkeihin sun muualle, josta saa paljon rahaa, mutta tavallaan todennäköisesti niitä vaikutus maailmaan on niin kuin tavallaan neutraali tai jopa negatiivinen. Ja sen sijaan se on paljon parempi, että monet ihmiset tavallaan niin miettisivät tarkemmin, että mikä on se niin kuin isompi yhteiskunnan ongelma, että pystyy lähteä ratkaisemaan. Ja sitten kun on tavallaan tämmöisiä paikkoja, mihin on vaikka vaikea päästä niin tuotantotalous, jos usein tulee tyyppiä, joilla on paljon niin mahdollisuuksia tehdä asioita, niin sitten ne käyttää sen niin tavallaan sen potentiaalisen jonkin oikeasti asian eteen, joka pystyy vaikuttamaan myönteisen vaikutuksen maailmaan, niin semmoisia kun näkee, niin se tuo toivoa. Ja silloin he saavat sitä myös aikaan, sitä muutosta ja parempaa maailmaa. Hei, kiitos paljon kysymyksistä. Niitä on tullut runsaasti. Otetaan nyt muutama teidän lähettämä kysymys. Artulle kysymys, että miten te olette käytännössä toimineet näiden valtavien some, Twitter, X-aineistojen kanssa? Eli
Eli miten te olette tehneet nämä mallinnukset, joita sä esitit? Pystytkö tällä lailla voin ymmärrettävästi ainakin lyhyesti kertomaan? Yrittää. Sosiaalisesta mediasta oli tutkijoiden mahdollista kerätä aineistoa vielä oikeastaan tuonne 2023 vuoteen asti, erityisesti Twitter-alustalta varsin hyvin. Kaikki oli laillista ja kondiksessa sen suhteen, kunnes tuli Elon Musk, joka laittoi tämän mahdollisuuden kiinni. Mutta tämä oli ikään kuin jatkumoa sellaiselle kehitykselle, joka oli ollut käynnissä jo pidemmän aikaa. Että esimerkiksi sitten Meta, eli Facebookin omistaja ja Instagramin omistaja oli laittanut tämmöiset niin kuin ikään kuin tutkijoiden pääsyn heidän aineistoihinsa laillisia reittejä pitkin kiinni jo useita vuosia aiemmin. Että tämä tuli niin kuin tiensä päähän siinä suhteessa. Mutta juuri nämä meidän analyysit todella kerättiin vielä silloin ennen kuin Elon ehti painaa nappulaa ja sulkea koko systeemin, että keräsimme sitten ikään kuin kaiken suomenkielisen aineiston, jota ihmiset tuottivat, sosiaalisen median käyttäjät tuottivat 3 viikon aikana ennen eduskuntavaaleja. Ja tismalleen sama proseduuri toistettiin, eli tämä tehtiin ensimmäisen kerran jo 2019 ja sitten se toistettiin 2023, jotta saadaan tämmöinen vertailukelpoinen aineisto. Sitten me tehdään verkostoanalyysiä, joka on tämä ikään kuin meidän menetelmä. Se on tapa, millä me voidaan käsitellä näitä verkostoja, oli ne sosiaalisessa mediassa tuolla online-maailmassa tai jossain tosimaailmassa. Meidän kaikkien välillä on tänään syntynyt, voisimme piirtää verkostoon yhden linkin meidän välille, koska olemme osallistuneet tähän samaan tapahtumaan tai käyneet keskustelua toistemme kanssa. Et se on sitten niin kuin tämmöinen ikään kuin tapa yhteenmitallistaa tätä meidän kaikkea sitä vuorovaikutusta ja verkostoja, mitä me teemme. Sitten me jaotellaan, me tunnistetaan näitä ryhmiä ja lopulta me aika simppelistikin jopa lasketaan sitten, että kuinka paljon, ihan lasketaan, että kuinka paljon yhteyksiä on meidän ryhmien sisällä, kuinka tiiviitä nämä ryhmät ovat suhteessa siihen, kuinka ikään kuin etäällä toisistaan ne ovat. Ja polarisaatio voi siis periaatteessa kohota 2 tapaa. Joko sillä, että näistä olemassa olevista ryhmistä tulee sisäisesti jotenkin tiiviimpiä vielä. Ne todella ovat, niin kuin jokainen siellä tuntee toisensa ja ovat kaikki hyvää pataa keskenään. Tai sitten, että tämä vuorovaikutus näiden ryhmien välillä merkittävästi vähenee. Tämä on itse asiassa ihan kiinnostava ulottuvuus tästä nimenomaan, mitä tulee sitten tähän ihan verkostoanalyysipuoleen. Mutta tuossa nyt varmaan niin kuin, mitä juuri tässä meidän tapauksessa oli tehty. Kiitos. Sitten kun vastataan kysymyksiin napakasti, niin saadaan mahdollisimman paljon kysymyksiä vähän käsiteltyä. Teiltä yleisöstä on tullut kiinnostava kysymys kaikille puhujille, että mitä ajatuksia teissä puhujissa herättää vastikään julkaistu peruskoulun visio 2045? Siinähän lapsia siis varustetaan tekemään muutosta. Niin mitä tämän illan teeman toivon näkökulmasta, mitä ajatuksia tämä peruskouluvisio herättää? Tässä nuoriso tuli jo esiin mainittuna. Kyllä. Vähän riippuu, että mikä se suunta siinä visiossa on. Että toki niin kuin toimijuuden lisääminen ja muutosvoiman kasvattaminen on hyviä asioita, mutta sit mihin suuntaan ja millä tavalla, niin sehän on se kiinnostava. Ja mä en valitettavasti ole lukenut tätä visiota, niin mä en osaa ottaa kantaa, mitä mieltä mä olen siitä. Joo, kyllä mäkin yleisesti just se toimijuuden lisääminen on hyvä juttu, ja mä luulen, että se on sinänsä ollut suomalaisen peruskoulun vahvuus jo aikaisemminkin sinänsä verrattuna moneen muuhun maahan, jossa se peruskoulu on vielä huomattavasti niin autoritäärisempää ja huomattavasti kontrolloidumpaa, niin kuin sekä, että opettajat kontrolloivat enemmän lapsia, mutta myös, että niin kuin tavallaan ylemmät tahot kontrolloivat näitä opettajia. Että kyllä se suomalaisen peruskoulun vahvuus on nimenomaan se, että opettajilla on enemmän autonomiaa toteuttaa sitä niin kuin itse järkeväksi tai katsomalla tavallaan sitä opetusta, ja myös tämmöiset opettajat antavat opiskelijoille tai lapsille ja nuorille tavallaan enemmän valtaa tehdä niin itsenäisiä päätöksiä, niin tämän vahvistan, niin mun mielestä uskon, että se on hyvä asia tuottaa sellaisia nuoria, jotka sitten aikuistuessaan pystyisivät saamaan aikaan niitä muutoksia, mitä ne haluaa nähdä maailmassa. Mitä Arttu ajattelet? Mä ehkä ajattelen tämän vähän niin kuin sen kautta, että mikä on ikään kuin ne, myös sellaiset tietyt rakenteet luo niin kuin turvaa. Ne on ikään kuin ne vähän niin kuin sen talon seinät, joiden sisällä sitten saa niin kuin organisoitua vapaasti. Ja tämä on ehkä vähän abstrakti ajatus, mutta että jotain tämän kaltaista mä niin kuin
ajattelisin. Se on ikään kuin semmoinen, mä itse myös tämän toivon aikakauden, eli 80-luvun loppupuolella syntynyt, ja silloin muistaakseni tämä oli aika niin kuin vahva tällainen ajatus, tai ainakin koin sen niin. Nyt mä en tiedä, mikä itse asiassa on tällä hetkellä tilanne, mutta että ehkä tämmöinen, niin kuin, että meillä on pelkkää hierarkiaa ja pelkkää vapautta, niin jonkinlainen niin kuin paras ratkaisu, joka voi hyvin olla, ja kuka sen päätöksen pystyy parhaiten tekemään, on se opettajat. Että meillä on loistavat opettajat Suomessa, ja haluaisin antaa tämän vastuun ikään kuin heille. He tuntevat oppilaansa myös parhaiten. Kiitos. Sitten on kiinnostava kysymys yleisöltä tullut siitä, että kun sä Arto puhuit erilaisista polarisaation niin kuin, syvyyksistä tai että kuinka laaja se polarisaatio on, niin miten voi tunnistaa sen, kun polarisaatio menee yli, eli tuottaa enemmän ongelmia kuin hyötyjä? Eli toisin sanoen, mikä on esimerkki sopivasta määrästä polarisaatiota? No on tosi helppo niin kuin sanoa, että milloin se on niin kuin liikaa. Että ehkä niin kuin viimeinen pysäkki siinä polarisaatiokehityksessä on niin karmeata kuin se on nyt sanoa tässä toivon tilaisuudessa, mutta on jonkinlainen sisällissota esimerkiksi. Ja Suomellahan on sellaisesta kokemusta, jota edelsi hyvin voimakas polarisaatiovaihe. Ehkä ihan kaikki kansalaiset ei siihen ole osallisena, mutta kuitenkin. On helppo antaa tällaisia ikään kuin silloin, kun on jo, sen voi ehkä vasta todeta jotenkin jälkeenpäin. Yhdysvalloissa ehkä alkaa näyttää jotain piirteitä siitä, että miltä se alkaa näyttää, kun se polarisaatio on todella voimakasta. Että sitä varmaan kannattaa niin kuin katsoa, mutta tämä ei suinkaan ole niin kuin helppoa. Että me ollaan ikään kuin Alin kanssa, kun ollaan kirjoitettu käsikirjaa, niin on koetettu niin kuin jäsentää tätä hyvin sellaisin, että onko se alhaisella tasolla, onko se sopivalla tai tämmöisellä niin kuin keskitasolla vai onko se kohonnut. Ja me ollaan esimerkiksi määritelty, että Suomi on tällaisessa kohonneen polarisaation tilassa meidän niin kuin analyysiä ja tulkinnan pohjalta. Se on vähän niin kuin tämmöinen väärinpäin käännetty soppalautanen, ikään kuin, että niin kauan kun me ollaan siellä päällä, kaikki on hyvin, mutta sitten molemmista päistä voi ikään kuin lipsahtaa alas aika vauhdilla. Ja kysymys ehkä sitten mun mielestä on oikeastaan se, että miten me kanavoidaan sitä polarisaatiota synnyttävät eri epäkohdat yhteiskunnassa. Miten ne kanavoidaan niin, että niistä ei tule meitä tuhoavia? Minkälaisia foorumeita me järjestetään sille? Miten me saadaan äänet kuuluviin? Meillä on jo paljon keinoja, kuten esimerkiksi monipuoluejärjestelmä, joka on itse asiassa aika hyvä siinä, että se onnistuu tuomaan eri tavoin ajattelevia ja erilaisia ajatuksia esiin varsin hyvin, paremmin kuin monessa muussa paikkaa maailmassa. Mutta että tarvitaanko me jotain lisää? Että ehkä se riski jopa voi olla siinä, että me aletaan niin kuin tahtomattamme tukahduttamaan jotain kehitystä, polarisaatiota tässä tapauksessa, joka ei välttämättä ole se, joka johtaa parhaaseen lopputulokseen. Mutta en pysty sanoa niin kuin ennakoida, että missä kohtaa se tulee. Se tulee varmaan yllätyksenä. Ole hyvä, Johanna. Niin mä voisin lisätä, että käsittääkseni on aika turvallinen hypoteesi sanoa, että suomalaisen demokratian ja demokraattisen yhteiskunnan taustalla oleva menestystarina on kansalaisyhteiskunnan ylläpitämisessä ja vahvassa järjestö, ammattiyhdistysliike ja kansalaistoimijaverkostossa, joka luo paljon mahdollisuuksia eri kansanryhmille osallistua, vaikuttaa, nähdä kädenjälkeensä yhteisössä ja osallistua siihen kansalaisuuden toteuttamiseen myös muuten kuin pelkästään monipuoluejärjestelmän kautta. Ja sikäli on tosi huolestuttavaa, että tämän kansalaisyhteiskunnan rakenteita tällä hetkellä rapautetaan aika paljon erilaisten leikkausten ja alasajojen kautta. Ja se huolestuttaa mua erityisesti polarisaatiokehityksessä. Samaa mieltä. Johanna, mulla on sulle kysymys. Sä puhuit paljon teknologiaoptimismiin liittyen siihen sen haitallisuudesta. Me ollaan myös edetään arjessa, jota teknologiajätit hallitsee.
Ollaanko me siirtymässä jonkinnäköiseen uuteen yhteiskuntajärjestykseen, jossa nämä teknologian jätit on merkittävä tekijä? Niinpä. Mä haluaisin sanoa, että ei olla siirtymässä, että meidän kansalaisyhteiskunta ja demokraattiset rakenteet kyllä pystyy hallitsemaan, ennakoimaan ja jotenkin pitämään päätösvallan siellä, missä sitä kuuluu pitää, eli ei ainakaan pelkästään muutamilla teknologiajäteillä. Mutta ottaen huomioon erilaiset polarisaatiota tukevat tapahtumat ja suunnan, niin kyllähän se huolestuttaa. Varsinkin kun me tiedetään, miten algoritmit pystyy kiihdyttämään polarisaatiota, niin se on mun mielestä ihan valtava huolestuttava suunta. Ja miten kritiikittömästi, tai niin kuin, että vaikka jotenkin tiedetään, että algoritmit hallitsee ajattelua, mutta sitten kuitenkaan sitä ei jotenkin osata vastustaa. Pitäisi olla joku semmoinen algoritmin vastustusoppi kansalaistaitona jotenkin. Miten vastustat algoritmin tuottamia affekteja? Pitäisi semmoinen käsikirja, huoneen taulu, joku semmoinen, koska algoritmit vahvistaa empatiakuilua, ryhmälinssiä, kaikkia tämmöisiä niin kuin polarisaatiota vahvistavia asioita, mutta mä pysyn napakkana vastauksessa. Kiitos. Tarvitsemme tämän käsikirjan. Tässä vaiheessa mä kiitän kaikkia siellä etäyhteyden kautta meidän iltaa seuranneita. Mukavaa illanjatkoa ja tervetuloa kuuntelemaan Aalto Ahaa-tapahtumaa seuraavan kerran. Se järjestetään 21. huhtikuuta. Ja silloin aiheena on ihmisen ja teknologian suhde, joten jatketaan tästäkin teemasta varmaan siellä silloin. Tallenteet näistä kaikista Aalto Ahaa-illoista on saatavilla meidän Marsion verkkosivuilla. Ja antakaa ihmeessä palautetta tästä illasta, jotta me voidaan näitä edelleen kehittää. Näytöllä näkyy verkko-osoite ja QR-koodi, jonka kautta pääsette lyhyen palautelomakkeeseen. Mutta tilaisuus ja keskustelu jatkuu vielä täällä paikan päällä, mutta tässä vaiheessa suuri kiitos kaikille streamin kautta tilaisuutta seuranneille. Moi moi!